Mä kysyn mun tyttöystävältä kysymyksen. Ja jos se vastaa oikein, niin mä vien sen Pariisiin. Säännöt on nää. Mä asetan pöydälle 6 pizzaa ja Emman pitää arvata, mikä niistä on HK:n uutuuspizza. Okei, Emma. Mä sidon nyt sun silmät. Sit mä tuon tähän 6 eri pizzaa ja sun tehtävä on arvata, mikä niistä on HK:n uutuuspizza. Ja jos sä arvaat oikein, mulla on sulle yllätys. Apua. Sit lähtee. Ensimmäinen. Numero 2. Okei, tää on sitten yhä erilainen. 3. Mitä? Maistuuko pizzalta? Kyllä. Tää on kyllä hyvä haaste, mulla on hirveä nälkä. 4. 5. 6. Nyt sä oot maistanut kaikki. Osaatko sanoa, mikä oli HK? Mä voisin maistaa 4 ja 5 uudestaan. 4. Joo. 5. Sä näytät ihan dinosauruksen. Mä sanoisin, että mä oon maistanut kyllä melkein kaikki kiinkuorannaspizzoja markkinaalta, mutta tota äskeistä mä en oo ennen maistanut. Eli mikä numero? Eli toi 5. Lukitsetko 5? Lukitaan 5. Oikein! Eli numero 5 oli oikein, ja kun sä vastasit oikein, niin mä lupasin sulle yllätyksen. Tosta ikinä tiedä. Onks sulla passi voimassa?